15. Lähtö 8. Lähtöauto liikkeellä yhteistyössä Toto Maatti. Toto 7-5 neljäs kohde, Toto 4 pelin avaus. Ryhmä on lämmin verisillä 2120 metriä, enintään 44 000 euroa tienneille. 8. lähtö saetaan käsiohjelman mukaisen runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään sisältä 1. Marlon D puolustaa johtopaikkaa. Hyvin kiihtyy myös 5. Knocking Match. Tulee sen ulkopuolella. 9. Ullerock johtavan kantaan ja ulkoa 8. Google tulee neljäntenä kaarteessa. 3. jää puolestaan roikkumaan 6. Artful Deimos on siellä keskiporukoissa. Sisäpuolella on 3. ulkona 2. Minecraft. Sisälle 3. puolestaan 4. Capotia Moore. Nyt 6. Artful Deimos peruuttelee porukan hännille. 4. ulkona 3. Marcos Gallon ja 5. 7. PVT Ellospank, kun Marlon Dean nimiin avaus puolikas taittuu aikaan 13.0. Rinnalla 5. Knocking Match. Johtavan kannassa 9. Ullerock, 2. ulkona 8. Google, 3. ulkona 2. Minecraft. Sisällä 3. 4. Capotia Moore, 4. 3. Marcos Gallon, 5. 7. PVT Ellospank ja hänille peruutellut 6. Artful Deimos tulee 4. sisärataa pitkin. 8. lähtö, Toto 4 pelin avaus etusuoralle, numero 1 Marlon D, Antti Teivainen komennossa, rinnalla 5 Knocking Match, Santtu Raitala. Toinen pari 9 Ullerock, Kari Venäläinen 8 Google, Henry Bolström 14.3 tuhannen metrin kellotus. Samalla käyntiin viimeinen kierros, 3. pari 4 Capotia Moore, 2 Minecraft, 4. ulkona 3 Marcos Gallon, 5. 7 PVT Ellospank ja sisällä 4. samalla viimeisenä 6 Artful Deimos. Kaarteesta 800 metriä matkaa maaliin ja 2 voittoa Toto 75 kohteessa ei ohjastanut Antti Teivainen kärjessä jälleen numerolla 1 Marlon D. 5 Knocking Match rinnalla, 2. ulkona 8 Google, 9 Ullerock johtavan kannassa, 3. väliaikaa 14.4. Tasainen ollut tempo tässä 8. lähdössä, nyt 2 Minecraft 3. ulkoa kiriin. Saa peräänsä numeron 3 Marcos Gallon, 7 PVT Ellospank ja 2 Minecraft etenee hyvin ja samalla johtava rinnalta on saamassa otetta. Että kärkihevosesta 5 Knocking Match. 1 Marlon D taipuu, 9 Ullerock jää sen taakse kiinni ulkoa, kirii nyt aivan tuulispäänä, 7 PVT Ellospank mukaan aivan kärkikuvioihin, kun loppusuora aukeaa. 5 Knocking Match, Santtu Raitala pyrkii irtiottoon. 8 Google, 2 Minecraft rinnakkain ulkoa myös, 7 PVT Ellospank ja 5 Knocking Match nyt hieman taipuu. Sitä lähestytään, 7 PVT Ellospank parhaiten ulkoa, Knocking Match, PVT Ellospank sisältä kestää voittoon 5 Knocking Match. Päätös puolikas, 9. lähdön esittelyyn reilut 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan 5 Knocking Match, Santtu Raitala, tuloksella 14.5.
Voittajaesittelyyn saapuu kahdeksannen lähdön Toto Maatti oli yhteistyössä. Voittaja numero 5, Knocking Match. Omistajat ovat Ravitalli Hannu Laakkonen Oy ja Stable Holttinen Lahti Järvenpää akselilta. Juho Ihamuotila valmentaa, Santtu Raitala ohjasti voiton. Hevosen on kasvattanut Tiina Ollikkala ja Punkarin hevostalli KY. Voitto tulos tänään 14-5 koko matka johtava rinnalta. Vahva suoritus, oikein lämpimät onnittelut. Seremonia paikalle marssivat Knocking Matchin kerran ohjastaja Santtu Raitala ja valmentaja Juho Ihamuotila. Ja täällä olemme sitten osaomistaja Klaus Holttisen kanssa heitä odottelemassa. Ravitalli Hannu Laakkonen ja Stable Holttinen siis omistaa Knocking Matchin. Santtu kulkee sen verran reipasta askelta, että onko sulla kiire lämmittämään? Joo, kyllä lämpäämään pitäisi tästä vielä lähteä. No niin, sitten ihan vaan nopea kommentti. Johtava rinnalta todella tyylikäs suoritus. No tosi tyylikäs suoritus. Tämä Juho oli tosi toiveikas hevosten etukäteen ja sanoi, että viimeinen Teivon startti ei tee ollenkaan oikeutta hevosen vireille tänä päivänä. Ja sanoi, että koitetaan olla rohkeita tänään ja mehän oltiin. Oliko sulla jotain apuja tuohon maalisuoralle? No ei ollut mitään, että vetopallot oli vetämättä viimeisessä kurvissa vielä ja ne vetäisin maalisuoralle ja hevonen kyllä vastasi niin hyvin. No niin, ei muuta kuin lämmittämään onnea. Jep, kiitti. Sitten jatkamme Juhon kanssa, kun on tuo lähtö saatu purettua tuosta hienoon kuntoon, olet Knocking Matchin taas saanut. No joo, se on nyt, että se tuntui heti tuon taukostartin jälkeen, että nyt se palaa niin kuin normaaliksi ja tuntuu, että tänään pärjätään. Mitäs ajattelit, kun jäi johtava rinnalle? No en mä sitä pelkää tämän kanssa, että tämä on semmoinen laiskahko hevonen, mikä on niin kuin paikalta kuin paikalta, niin sillä voi ajaa, että tämä on monipuolinen tapaus. Onko vapaa rata kuitenkin jotenkin parempi siellä, koska keulasta ja johtava rinnalta se on tehnyt huippusuorituksia? No kyllä se tietyllä tapaa on, että siihen se saa semmoiseen sopivaan paineeseen, kun se saa vapaalla juosta, että kyllä se on vapaalta parempi. Mielenkiintoiset ovat kyllä taustat, koska omistajinahan ovat valmentajat itsekin, Hannu Laakkonen ja sitten Juuso Holttinen, heidän porukkansa, niin miten se löysi tämän hevonen tiensä sinulle? No se oli silloin, niitä oli kaksi kappaletta silloin näitä nousnatingilaisia, ne oli 2-vuotiaita, niin soitti ja kysyi, että otatteko reeniin ja siitä se lähti, ei siinä mitään semmoista ihmeistä tarinaa ollut. Kauppasivatko osuutta sinulle? Ei ollut mitään semmoista. No niin, minkälaisia maaleja olet ajatellut onkin Matchille? No ei täällä nyt mitään semmoista suurempaa maalia välttämättä, että katsotaan nyt tartti kerrallaan, että totta kai tuossa keväällä on hyvä palkintoisia kisoja, mihin tietyllä tapaa voi vähän tähdätä, että kyllä tällä kapasiteettia riittää vielä korkeammallekin, kun kaikki vaan on hyvin. Ihan varmasti onnea sinullekin. Kiitos paljon. Ja sitten vielä omistajista Klaus Holttinen kertoo, hän on todellakin Juuso Holttisen isä ja mukana tässä porukassa Stable Holttisen ominaisuudessa. Miltä se näytti tänään pojan meno? No ei, kyllä se on just semmoinen kuin se pitää ollakin, että palattiin siihen voittokantaan, mihin olikin tarkoitus palata. Kerro Knocking Matchin taustat, kun se ostitte. Ei, siinä oli sellainen tausta oikeastaan, että Hannu ja Juuso halusi ottaa siitä ikäluokasta kaksi samasta isäorista olevaa hevosta, eli Hannun isäorista, ja ne ostettiin niin kuin kimppaan puoliksi molemmat. Ja Juho valikoituu valmentajaksi? No joo, kyllä, näin on. Miksei Hannu tai miksei Juuso itse? No se oli ehkä sen hetkinen tilanne, mikä oli silloin sitten kummallakin, että Juho oli hyvä valinta sitten siihen tilanteeseen. Niinpä, ja sitä päätöstä ei todellakaan ole tarvinnut katua. Ei muuta kuin lämpimät onnittelut sinulle ja koko porukalle. Kiitoksia. Totomaatin nimikko lähdön voittaja lähtee kunniakierrokselle kohti kovempia tehtäviä, kurkottaa 7-vuotias runnan Knocking Match. Uran 13 täysosuma on tosiasiaa. Ravitalli Hannu Laakkonen ja Stable Holttinen omistavat. Juho Ihamuotila valmentaa, Santtu Raitala ohjasti ja tämän vuoden ensimmäinen ykkösiä tulee tyylikkäästi johtavan rinnalta. Valmentaja Ihamuotila lähtee sen kanssa tässä kunniakierrokselle. Onneksi olkoon ja tsemppiä jatkoon. Knocking Match on hevonen, josta varmasti tullaan kuulemaan jatkossa vielä paljon.
Tuloerästys 8. lähdöstä 5 Knocking Match 7 PVT Elospankki.